niin, täällä joka tapauksessa Gigantin avajaisia odotellaan, että Gigantti Megastore on aukeamassa ja tultiin tähän 8 tuntia etuajassa. And they have to make the party wildest for new. Dancing on the smash, so let me set it. See how we rollin' the vehicle pathetic. Who cares? They all wanna do that. Sipping my way every day, popping cool cheeks. Bring that booty over here, girl. See, I've been watching that for years, girl. And if you want sugar, you won't regret it. Your mama made ya, I wanna sweat it. I see you in this party, cool with everybody, but my body wanna push up on your body. Big Poppy, gang with old jalopies, one whip for the. Somebody stop me. Cause if you going down like this, when I flex, you let me know if my flow be sexy. I will make you laugh. You and me together. I'll be the bird, you be the butter. Underneath the covers. Take it up another notch. Let me see how you stack what you really got. One shot. She hit that spot like one. Come baby, baby, come. You thought I was asleep. I'll let you see now. You got the fever. In trance, I'm the only one. 9-7 in the mix and it's just begun. Cause if you going down like this, it's the rhymes on the source and you can't resist. So baby, when I flex, see, on the real, let me know if my flow be sick. Päivää. Olette näköjään ensimmäisenä jonossa. Mistä asti te olette saapuneet? Tampereen lähellä. Tampereen lähellä. Parista kilsaa. No, teillä on ollut aika pitkä matka ja mistä asti olette jonottaneet täällä? 12. 2 saakka. Eli olette jonottaneet täällä jo muutaman tunnin ajan. Ja 3,5 joo. Ja 1,5 tuntia on vielä jäljellä. Jep. Kyllä. Että mitäs kaikkea aiotte ostaa? Ainakin pari telkkaria ja mitäs telkkaria ja konsolia ja sitten kameraa ja imuria. Mitä nyt löytyy? Imuria ja kaikkea. Kaikkea sitä halpaa tuolta löytyy. Joo, no haluatteko lähettää terveisiä? No mitäs Kisu Kiskiselle Pommalasta terveisiä? Kisulle ehdottomasti terveisiä. Joo, no kiitos paljon ja hyvää jonottamista. Kiitos. Kiitos. Niinku halpinta vaan, että sä oot esit puoliksi täällä. Eikö sun pidä kasvattaa täällä lähistöä? No voi siitä käydä. No mut jos mennään tähän siis. No siis mennään nyt jonoon, että... Joo se kiva jono. Herra tulee vielä tintaan nokkaan.